Nämä sitten on hivenen tiukemmassa jo sitten, että näitä mulle on sattunut tulemaan 2. Tämmöisiä muistojuttuja. Räty paransi keihäänheiton ennätyslukemia metrillä Japanissa pidetyssä kilpailussa. Tulos 91-98. Vauhtia, takasuora, etusuora, kaarteen. Ja näin Rädyn keihäs lähtee. Ja menee pitkälle, tulee tosissaan pitkälle. Se käy. 96 ja ehkä kovin saavutus se, että voiko sitä sanoa, että se on ollut edes lahjakas. Se on, että miten se kaivo semmoista niin sanotusta normaaliheittäjästä itsensä maailman huipuksi, maailman parhaaksi keihäänheittäjäksi. Ja edelleenkin Suomen kaikkein paras heittäjä. Se on semmoinen mielenkiintoinen tie, että se selvittää. Meidän näitä lahjakkuuksia on nyt vuosien varrella ollut ja mennyt ja on hukattu tosi paljon. Ja mitkä oli ne asiat, millä Seppo teki sen? No, sen verran hyvää ruokaa syön, että pannokin noussut 5 kiloa. Kerran kokeiltiin, mentiin McDonald'siin Sepon kanssa että Seppo ei puhunut juuri ollenkaan englantia, niin mä sanoin, että minä voin hoitaa tämän tarjoulupuolen tässä. Ja se oli vastassa sitten meksikolainen justiinsa rajalle yli tullut tyttö. Ja minä puhuin huonoa englantia ja hän puhui vielä huonompaa englantia ja minä tilasin meille ateriat. Ja vähän ajan päästä tuli tyttö, joka kantoi tämmöistä lasten menuuta, tähtitikut palaen. Ja me katsottiin Sepon kanssa, että ei perhana veikö, että tuleeko toi tänne. Ja niin me syötiin sitten kids-menu siinä yhdessä ja Seppo vähän puhalteli ja sanoi, että pitäisikö ottaa toiset. Tohmajärvellä Seppo Rädyn kotikunnassa jännättiin koko pitäjän voimin keihäskilpailua. Sepon työpaikalla äiti Seija ja isä Aulis elivät täysillä koko jännittävän keihäskilvan ajan. Seppoon koko ajan uskoen. Ja Seppo Räty on viimeisessä heitottaan tuolla vauhdinottoradan päässä. Keihäs nousee korkealle, tulee pitkälle! Tilannehan oli myöskin 91 Tokiossa, että mies heitti katkenneilla jänteillä kuitenkin hopeaa, mutta sitäkään ei missään julkisuudessa ikinä ole kerrottu. Että nämä on niitä asioita, jotka on tyypillistä Seppoa, että tekee parhaansa ja ongelmista ei ruikuteta. Rädyn hopeaheitto kantoi 88-12 ja niin 2 suomalaista nousi Tokion stadionin palkintopallin korkeimmille korokkeille ensi kerran tämän vuoden MM-kisoissa. Ei sitä noin tiivistä yhteistyötä kuin Seppo ja Kimmo teki, niin ei mun uralla ole kyllä. Että aikoinaan Pauli ja Jorma oli, mutta kyllä ne oli enemmän kuin kissa ja koira. Että Seppo ja Kimmo pystyi tekemään hyvin yhteistyötä ja tukemaan toinen toistaan. Että ne tuli heittopaikalle ja ne mittasivat, kumpi on kovempi kaveri ja sen jälkeen sitten oltiin taas yhdessä. Että se on harvinaista ja se ystävyys on säilynyt, joka on hieno asia. Eiköhän se on vieläkin sillä samaa peliä. Tuolla se taas vilikuttelee heiluttelee. Myrkää ja heiluttakaa. Seppo Räty. Teillä olisi Kinnunen välillä. Seppo Räty. Kyllä se niin, että kisoihin mennään niin siellä tehdään, se on niin kuin tavallaan työtä. Se tehdään se työ kunnolla ja lähdetään kotiin ja seurustellahan voi saunassa ja kapakassa missä huvittaa, mutta ei sitä työpaikoilla seurustella eikä kisoissa. Mutta joillekin se tietysti on semmoinen, että se kuuluu heidän omaan keskittymiseen se, että pitää koko ajan seurustella, mutta kyllä siellä mennään ja tehdään se oma suoritus ja siellä lähdetään pois. Että ei. Yksikin on semmoinen, että se oli melkein varmaan merkki, että ne, jotka ei menestynyt, ne mennään avajaisiin. Tuo vyöhystyi kisaa vähän se ja sitten mentiin sinne stadionin alle kooliruumiin ja Seppo nukahti.
Ehkä se muilla keskittyminen oli vähän huonompaa, että Sepolla taas oli lätkäkaulassa, kun lähdettiin kotimaahan. Sepon silmien kautta pystyi hyvin pitkälle näkemään sen, että mikä keskittyminen ja se tekemisen laatu oli. Ja kaikkien katseet ovat kohdistuneet kuvaruutuun, kun Seppo Räty on vauhdissa ja Keihäs lähtee hyvässä asennossa. Ja nyt näyttää, että se menee pitkälle ja se menee pitkälle. Ei aivan sinne Selesniin mittoihin, mutta yli 85 metriä. Näin Seppo Räty antaa näytteen siitä, että kunnossa ollaan. Segundo, y medalla de plata, representando a Finlandia, Seppo Räty. Oikeastaan se on helpotus se vaihe siinä, kun pääset kentälle sitten tekemään se suorituksen. Kaikista vaikein aikaa se on nimenomaan se oottaminen ja keskittyminen siinä. Sen kuka malttaa tehdä kunnolla, niin se yleensä se mitali ottaa. Mitäs tuo loppuveryttely ja venyttely? Joo, kyllä hänet. Tuollahan ne veryttelee ja venyttelee tuolla, kun hän on palkintojaossa. Sattui pari henkilöä olemaan jo edesmennyt Tiasen Juha ja myöhemmin Brykkare Artsi, niin niiltä saa semmoista henkistä pääosaa ja pääomaansa ja muutamalla lauseella, muutaman minuutin keskustelulla, niin minä ainakin sain sen ja aistin sen, että mitä on totaalinen urheileminen, mitä on totaalinen reenaaminen. Että nämä kaksi henkilöä niin urheilijoiden puolesta kyllä mulle oli semmoiset, jotka mulle niin aukas yllättävän paljon. Ei ole monessa autotallissa niin paljon nostettu kuin tiellä. Joo, vähän. Ei se ole leventänyt tää ovi auko. Kyykky 295 pohjasta ja niskan takko ylös 190 ja 140 on tästä tempasta, tuossa on mennyt suorilta jolta yli ja on jäänyt kiinni. Se on 150 noin. Niin, kaikki niin eniten maksoi sinkki ja rissat ja hitso. Markossa. Penkkipunnerusvehkeet ja kyykkytelineet, kaikki on tehty itse. Navetan putkiloista ja... Niin, navetan kaikista vaan. Voima-arvot on ollut jopa yliriittävät niin monta vuotta. Niin joku kuntoilumuoto piti olla, niin sitten keksittiin se yksinkertaisen miehen yksinkertaisesti kehittävän voima-harjoitus. Lähtee siitä, että 20 kiloa 20 toi loppuu siihen, että 210 ja sillä tehdään 11. Yhteensä tullut 210 toista. Ja kerrankin jossakin rinnallevetoharjoittelussa, niin olisikohan sinulla 140 tai 145 kiloa rinnallevetoa. Mä yritin maksimia sitten vetää ja mä pyysin Seppoa katsoa niitä, että tuo nyt katsoa, että mikä perhana siinä on, että se ei oikein mene, että onko se teknisesti oikein se suoritus. Ja Seppo oli semmoiset varvassandaalit ja jalassa ja tuulipuku päällä ja se tuli siihen katsomaan ja sitten se sanoi, että no perkele sinä et vaan vedä, että tanaako akka käsittele rautaa ja mä sitten, että ei se, että kyllä minä yritän ja sitten se yritti, ei se hirveästi tekniikkaa, että perkele vedä sitä, äläkä siinä itke ja mä sitten sanoin, että ei se sieltä tuu, niin se otti ne varvastossut jalassa se 140 kiloa suoraan siitä rinnalle ja sanoi, että tolla lailla, kato veräät sitä vaan, niin kyllä se sieltä saatana tuloo. Teki jalkaprässillä viimeistelyjuttuja siinä ja sitten huuto kuului, että pitäisi saada autoa lisää tai jotain. No siihen miettimään, mitähän tässä. Kaikki hilut otettiin, mitä löytyi vaan tuolta salilta kantoon ja mie hyppäsi jalkarässin päälle istumaan ja tangot oli sylissä ja vielä sitten piti emäntä saada lisukkeeksi siihen toiselle puolelle tasapainottamaan sitä hommaa. Siinä sitten sanottiin hep, no eihän siinä mennyt kuin muutama aika, niin se oli se 5 kertaa ylhäällä. Ja pitää ihan ihmetellä, että ne rautameret oli sitten semmoiset, että ei sitä voi kuvitella sitä hommat. Kauhiat miehet.